Korpi Forest ja Tauko Torstai, tervehdys. Hei, sellaisella ajatuksella tänään, että meidän mielessä käy noin 60-80 000 ajatusta vuorokaudessa, joka on sinänsä jo aika paljon. Mut se, mikä siinä on niin kuin mun mielestä niin kuin ehkä enemmän niin kuin, hälyttävää tai en tiedä hälyttävää, mutta mielenkiintoista, että noin 80% näistä ajatuksista on negatiivisia. Ja jos näin on, niin se, että kun me lopetetaan se meidän työpäivä, niin olisiko hyvä pysähtyä sen työpäivän jälkeen ja miettiä näitä onnistumisia siinä päivässä, jotta se negatiivinen ajatus ei ohjaiskaan meitä esimerkiksi siihen iltaan. Eli työpäivä loppuu, pieni pysähdys, mietin, hei, missä mä oon onnistunut? Mikä meni hyvin? Yksinkertaista ja sillä saa ehkä paremman fiiliksen niin kuin, sitten vapaalle. Tällaisilla tänään. Korpi Forest ja Tauko Torstai kiittää. Moikka!